No se on sitten taas tietysti heipä hei ja tervepä terve ja tervetuloa Tapio Tein kyytiin. Se järjesti tämmöstä pyöräilyaikaa tälle päivälle. Olin haaveillut jonkun aikaa, että näin voisi tehdä jonkunlaisen Talavisen maantielenkin tapaisen jossakin vaiheessa. No sehän sattui sitten. Tulee tämmönen mukava luminen päivä tälle sunnuntaille 2. päivä tammikuuta. Niin mä ajattelin, että mä lähden kiertämään tuon tutun ja turvallisen perinteisen lentokenttälenkin. Itse asiassa maantietähän sillä lenkillä ei juuri ole, koska koko matka taidetaan mennä kevyen liikenteen väylillä. Mutta se on oikeastaan hyvä asia. Eihän tuolla maantien lajassa nyt huvittais liukastellakaan. Mutta sanotaan vaikka maantietyyppinen kevyen liikenteen väylä pyörälenkki. Ja tuttuun turvalliseen tyyliin sinulle hyvä ystäväni jaan näitä tunnelmia tältä itse asiassa vuoden ensimmäiseltä pyörälenkiltä videokuvan ja äänen välityksellä täältä Talaven ihmemaa Winter Wonderlandista. Lunta tulee ihan mukavasti. Säätiedotus sanoi, että 6 metriä sekunnissa etelätuulta, mikä tarkoittaa sitä, että paluumatkalla siellä jossakin lentokentän lähellä saattaa tuo lumisade ihan ystävällisesti piiskata silmiä. Sen takia otin semmoset halavat mitkä ne on, semmoset silmäsuojalasit päähän tai silmille. Tämän päivän kuvaustekniset järjestelyt sujuu siten, että rintavaljalla oleva GoPro saa luvan taltioida päivän parhaat hetket. Mä en viitti alkaa täällä nyt nimittäin käsivarakameran kanssa heilumaan. Talvikeli tuo kuitenkin aina semmoset omat hauskuutensa tähän ajamiseen, jolloin se, että pitää vaan yhdellä kädellä tangosta kiinni ja toinen käsi huitoo kameran kanssa, voi koitua hazardiksi hommaksi, jos mennään nurin. Siinä voi olla vähäksi aikaa alkuvuoden ajot ajettu siltä erää. Joten pidetään kädet tukevasti tangossa ja annetaan rintavaljaskameran hoitaa hommat ja painellaan menemään. Siinä on muuten risteys, jossa pitää olla joka kerta jokaisen hirvien tarkkana. Sama millä välineellä tulee, sama mistä suunnasta. Varsinkin kun näissä puskissa kasvaa lehdet kesäisin, niin saa todella hiljaa kyllä tästä suunnasta autolla lähestyä, jos meinaa väistää etuajo-oikeutetut kevyen liikenteen väylän käyttäjät. Mutta tosiaan yhteispeliähän se on liikenne, niin aina kaikilla silmät auki. Mulla ei ole minkään valtakunnan mittaria tässä pyörässä tällä hetkellä. Enkä edes kahtonut kellosta, että mitä mahtoi olla ajankohta silloin, kun kotua lähi ajaan. Tuo on tommonen nopeusnäyttö tuossa tien varressa. Mä en ole ihan varma, että toimiiko se. Ei näytä toimivaa. No näyttäähän se toimivan. 20 väläytti. Justiin sopiva revettivauhti tämmöiselle lyhimmän mahdollisen brevetin 1/4 mittaiselle lenkille. Niin sanottu lentokenttälenkki tällä meikäläisen reitillä tekee suunnilleen 50 kilometriä. Se ei ole liian pitkä eikä liian lyhyt. Se on justiin semmonen sopiva, että jos miettisi, että olisi vaikka 200 ajamassa, niin 50 kerkeää justiin mukavasti saada jalkansa lämpimäksi. Eli hyvää lämmittelyä noihin tuleviin koitoksiin, joita toivottavasti tuossa kevään mittaan on luvassa. Olen oppinut ihan käytännössä kantapään kautta tämmöisenä kotifyysikkona sen, että kun laittaa laukut tuohon etutarakkaan ja niihin sopivasti ottaen lastia, esimerkiksi nyt sieltä löytyy toppatakkia, lisähanskat, työkalupussi,
Blackburnin runkolaukku sellaisenaan, sisältäen evästä. Mitähän siellä vielä oli? No kuitenkin tasaisesti laitettuna lastia molemmin puolin, niin eipä muuten enää keula suttaile. Pyörä tuntuu paljon tasapainoisemmalta, kun oma ahteri kuitenkin tuo paljon painoa tonne satulan kautta takarenkaalle ja sitten mainittu lasti tonne etutarakalle. Niin kyllä se on yllättävän stabiili tämmönen kombinaatio ajella talvikelissä ja vaikka kurassa. Missä tahansa nyt, missä saattaisi tuota liian kevyt keula sutimaan lähteä. Jos mulla tässä nyt olisi käsivarakamera B-rollia varten, niin voisin napata kuvan noista laukuista. Mutta tehdään se näin valokuvien avulla. Mä sain joulupaketista tämmöset keltaisen väriset Ortliipin tarakkalaukut. Eikös vain olekin reippaan ja iloisen väriset. Tulee heti semmonen reippaampi olo, kun on tommoset pirtsakat laukut. Ja sinkulakin kulkee heti ainakin 150% tehokkaammin. No sitten tosiaan pistin tähän pyörään takaisin nämä tämmöset hipsteripolokimetkin. Kuvassa näkyvät DMR-valtit. Voidaan tässä toki pieni pysähys ottaa ja kurkata, miltä tämä päivän varustus näyttää. Eli laukut on siinä, itse pyörä on tässä, polkimet on tässä ja punainen perävalo on tässä. Ja monta vuotta sitten ostetut Svalbe Marathon Winteri nastarenkaat tästä löytyy alta. Ja voisin sanoa, että vaikka renkaat on puoli vuosikymmentä meikäläisen ollut, niin nyt ne on vasta toista talvea tässä tai ylipäätään käytössä. Aikaisemmin ne oli mulla yhdessä hybridissä ja tällä hetkellä tässä Sinkulassa. Toki saman sarjan renkaita löytyy kapeampikin pari tuolta varastosta, että voi aina vähän mieltymysten ja fiilisten ja ajokelien mukaan kahtella, mikä on semmonen oikea rengastus kuhunkin päivään. Jotenkin tässä tämä naamatuntuma kertoo, että lumisade sakenee. Se on oikeastaan hyvä. Saadaanpa vähän talvista tunnelmaa ja meininkiä tähän ajoon. Ollaan saapumassa tänne Tuusulannan moottoritien varteen. Katsokaa ystävät noita talvisia taivaan sävyjä. Harmaus ei haittaa silloin, kun on lunta maassa. Hyvin hoidetulla KLV:llä on hyvä liitää. Paljonko lie huippunopeus tuossa alamäessä? Ei kuitenkaan samaa luokkaa mitä ralekilla kesäkelissä. Kyllä mä sanon, kun tällä varustuksella talvikelissä käy joitakin lenkkejä kyntämänsä ja jotain retkeä vähän heittää ja ajelee työmatkaa ja niin päin pois. Kyllä se tuossa 3 kuukauden päästä ralekki tuntuu ihme liukkaalta peliltä. Se on suorastaan kuin märkä saippua palanen, joka lipsahtaa pois nyrkistä. Odottelen mielenkiinnolla muuten, että näkyykö täällä muita pyörälenkkeilijöitä. Olkoon sitten välineenä maastopyörä taikka kyklorossari tai hybridi tai maantiepyörä. Mikä hyvänsä. Ruskea santa lähestyy. Hengitystahti tiivistyy. Pulssi kohoaa. Tiedän, että siellä on aika työläs nousu edessä. Tämä on semmonen virstanpylväs tämä ruskea santa, että suunnilleen ekat 10 kilsaa lenkistä on takana. Mutta joo, kadenssi käy kyllä niin alhaiseksi, että tehdään tämä peliliike, minkä oli ennakoinut tekevänikin. Vapaaratas taitaa olla jotakin vähän sökönä. Tämä ei ole fiksi pyörä, mutta kammet pyörii. Käytin tuossa alkusyksystä tai joskus loppukesästä tämä fillari huollossa.
ihan hyvän saivat tästä taas rustailtua. Ainut mitä sanoivat, että vaiha hyvä mies tuo vapaa ratas, että se alkaa ole he entinen. Mä sanoin, että siihen laitettiin semmonen halavin mahdollinen vekoti joskus pari vuotta sitten ja se on ihmeesti kestänyt. Ja ne siellä liikkeessä sanoi, että no se on kyllä ihme, jos näin pitkään on sillä vapaa-rattalla menty. No, siinä se todistettavasti on se sökö, aivan 1000, en sano kuin huono vapaa-ratas ja perässä roikkuu ja sillä mennään. Genesis on kohta ollut 4 vuotta. Tänne on ensimmäiset ruostepilkutkin näköjään jo ilmestyneet. Niin se vaan alkaa fillari ottaa käytön jälkeä vuosien mittaan. Missähän täällä olisi hyvä taukopaikka? Siinä on täydellinen spotti. Aika hyväkö? Äsken mietin, että tulenko spottaamaan tällä reissulla muita Kippurasarvi-kuskeja. No siinähän sitä tässä mun taukoni loppupuolta lähestyessä eräs kuski tästä paineli kevyen näköisesti Kippurasarvi-pyörällään tätä mäkeä ylös. Ja niin muuten teen nyt minäkin. Sen lisäksi, että olen muuten saanut uudet pyörälaukut. Mulla on tavallaan uusi kamerakin. Tämä GoPro Hero 5, joka nyt on tässä rintavaljalla, on näinä päivinä kulkenut semmosen 4 vuotta mukana erinäisillä reissuilla ja kuvauskeikoilla. Nyt kun ostin niin sanotun uuden kameran, koko setille tuli hintaa 30 ja mentiin niin sanotusti tässä sarjassa 1 numero taaksepäin. Tämä GoPro Hero 4, joka itse asiassa vielä on tuolla laukussa kuvausvuoroa odottamassa, se on Otson vanha. Otso totesi, että hän ei sitä enää tarvi. Että ostaa hyvä mies siitä itsellesi halapa kamera ja muutama akku ynnä kaikki sukelluskotelot ja kehykset ja härpäkkeet, mitä siinä nyt oli setissä mukana. Seisaltaan pusketaan menemään. Siinä kamerassa on vaan se hauska juttu, että siinä ei ole ulkoista mikrofonia. Niin mä en ole ihan varma, että minkälaisena se nämä tarinat tallentaa. Nämä nimittäin, jotka puhelen tässä ajon aikana. No niin. Onhan tuo toisaalta eri kätevää vaihtaa täydellä akulla varustettu kamera tuolta viileästä laukusta tähän rintavaljaille. Tämä on myös tämmönen koe, että mitä tässä tapahtuu äänen laadulle. Kun ei olekaan ulkoinen mikki, vaan tuommoinen GoPro Hero 4 omalla audiolla tuommoisessa puolisuljetussa kotelossa. Nyt meno jatkuu tällä tavalla. Jos äänenlaatu on karmeaa huttua, laitetaan vähän voice-overia tilalle. Ja tervetuloa tänne voice-overin puolelle. Tuossa kyltissä lukee Ruotsin kylä. Käännytäänpäs sinne päin. Ruotsin kylästä löytyy eräs ylämäki, joka on aina yhtä hauskaa ja puuskuttavaa puuhaa kiivetä sinkulalla ylös tähän malliin. Ylämäki oli rankka, minua hengästytti, siispä pidin tässä kohti pienen evästauon ja sen jälkeen jatkoin matkaa. Reitin pohjoisimman pisteen jälkeen käännyin etelään päin. Jäätävä tihkusade alkoi muuttua sakeammaksi. Onneksi minulla oli tällä kertaa suojalasit mukana. Näkymät suojalasien takaa olivat suunnilleen samanlaiset kuin mitä kamera näkee suojakotelostansa. No niin. Niin sitä on päästy tänne Vantaan puolelle.
Lentokenttä on jo ohitettu jonkin aikaa sitten. Suunnittelin, että olisin ajanut patukan mittaiselle tauolle tuonne Vantaankosken sillalle asti, kun tuntuu, että tässä ihan hyvin voimia riittää, mutta sitten se GoPro 4 akku kesti mitä kesti. Ja patukatkin on muuten jäätynyt. Hienoa. Sitten kun akku tuli päätökseensä, mä ajattelin, että mä pysähdyn tähän vaihtaan hyvin ladatun kameran tähän tilalle. Ja syön patukan ja jatkan matkaa tästä sitten eteenpäin. Mutta en mä nyt tiedä mitä tästä jauhosten hömppäpatukotten syömisestä tulee, kun ne on jäässä. Täytyy ottaa ne suuhun sulamaan. Tietysti meidän kannattaa, tai ainakin minun kannattaa juoda tätä mehua. Kyllä on hyvä. Kroppa on taas täynnä lisäaineita ja säilöntäaineita ja kaikenlaista E-koodia ja pelkkää herkkua. Niiden avullahan sitä taivalletaan. Koko lentokenttälenkkihän varmaan syntyi siitä, kun silloin 2015, noin 6,5 vuotta sitten heinäkuussa, se oli sitä aikaa, kun innokkaasti ralehkilla päästelin menemään pitkin näitä lähiseutuja, isompaa tietä ja pienempää tietä. Ei mulla minkään maailman GPS silloin ollut. Sikkoman mittarini pyörässä tietysti ja joku kännykkä takataskussa. Ei tainnut olla etes älypuhelin, sitä kun on vähän tämmönen vanha-aikainen vissi olevinaan. Yksi kaveri sanoi, että no nyt lähdetään sitten ajelee. Hän tietää hyvän lenkin, että käydään tuo lentokenttä kiertämässä. Niinhän sitä käytiin. Jotenkin ihastuin tähän reittiin heti ensi silmäyksellä. Tässä nyt kuitenkin pääsee sen 50 kilsaa ajelehen erilaisia teitä pitkin. Välillä motarin varressa ja välillä ihan lentokentän vieressä. No välillä on vähän semmoista maaseutupätkääkin. Ja sitten on sitä tämmöistä vähän välimallia niin kuin täällä Vantaan Viinikkalassa. On vähän tämmöistä pientä peltoplänttiä täällä asutuksen ja moottoriteiden välimaastossa. Vantaankoski on semmonen paikka, että tässä pitää aina pysähtyä fiilisteleen. Etelätuuli on armoton näin tammikuussa. Kesällä se on lämmin, mutta talvella hyytävä. Säätiin jo tuossa sanoa, että pakkasta on 6 astetta. Ja kuulemma tuntuu 12 asteelta näiden tuulispeksien kanssa. Voi hyvin niin pitää paikkansa. Vähän toista kymppiä vielä matkaa maaliin. Otetaan sen kunnes mehuhömpsyt. Se on mukava, kun on tuommoinen erillinen kamera, jolla voi kuvata tuommoisia maisemafiilistelyitä. Mutta talvella maisemafiilistelykuvaustauot täytyy pitää minimaalisen lyhyinä. Tai sitten pitäisi kekkuloida sen kameran kanssa jotenkin hanskat käjeensä. Sen verran alkaa kyllä sormia nimittäin jäätämään. Kiukkomäki. Joo. Nyt on sitten edessä reissun lopputaival. Tästä hakeudutaan pikkuhiljaa tuonne Hämeenlinnan moottoritien lähimaastoihin kevyen liikenteen väylille. Ja siitä Kehä Ykkösen vartta maaliin. Kuten jokaisella edellisreissullakin. Tätä reittiä tahkotesa. Loppumatkasta jäätävää tihkua satoi niin sakeasti, että maisemat lasien takaa olivat edelleen tämän näköiset
Ja hauskaa oli, kun takin hihat jäätyivät tönköksi siitä kohtaa, mihin jäätävä tihkusade osui. Minulla oli tällä reissulla muuten mukanani pannaani, jonka tosin löysin laukun syöveristä vasta kotiin päästöni. No, keitihän sitten kahvit siihen perään ja join semmoset pannaanipullakahvit mukavasti sisällä lämpimässä tommosen eeppisen tihkusadereissun päätteeksi. Hyvä ystäväni, on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä kahtoit tämän videon. Minä toivotan iloa sinun päivääsi ja takkuu varmasti nähdään taas seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Hei!